Kiitos Jeesus, että olet tällä hetkellä meidän kanssamme ja kiitos, että ohjaat minun ajatuksia. Annat sen, mitä sinä olet ajatellut, että minun tulee tässä puhua. Amen. Tuossa perjantai-aamuna tästä on puhuttu jo monen kertaan. Perjantai-aamusta, mutta ei tästä ole puhuttu tietysti niin monen kerran. Huomenna mä oon luvannut saarnata Söydessä Martuksen kirkossa, kun Tapsa on Suomessa, Tapio Syrjätie. Sitten siinä vaan heiti ja sanoi, että muistetaan rukouksin sitä sunnuntai-päivää, että mun ajatukset pysyy kasassa ja mä saan jotain sanottua. Ja Jumala vastaa rukouksiin. Ja tämä Amikosen tämän pyhän teksti, rukous. Jumala vastaa rukoukseen. Se ei vasta sillä tavalla, että Ari sai kaksi saarnaa. Että se tuli tänne nyt tämä ja sitten Suomen uusi. Ja mä vähän niin kuin Ilmari sanoi, että nyt teidän täytyy rukoilla. Että tästä jotain tulee. Mulla on rukouksessa tästä asiaa ja sitten on yksi sellainen asia, joka oikeastaan pohja sillä rukoukselle, että millä tavalla, mikä siinä tarvitaan ensin, että Jumala kuulee rukouksia. Ja tämä on sellainen asia, mistä mä jollain tavalla en päässyt eroon ja ehkä ei nyt samalla tavalla liity tähän tekstiin sillä tavalla, mutta ihan tärkeä asia. On paljon puhetta eri seurakunnissa, missä minä olen itse ollut kuuntelemassa. Jollain tavalla ollaan niin kuin heräämässä siitä, että puhutaan seurakunnasta, meidän seurakunta, oma seurakunta, meidän kirkko. Ja mitä tarvitaan, että voi perustaa seurakunnan? Se on yhteisö ja se rekisteröidään. Rekisteröinti on sellainen juridinen juttu, että voidaan tätä toimintaa pitää täällä Ruotsissa. Voidaan maksaa palkat ja saada pankkiyhtiöt ja sillä tavalla. Ja sitä voidaan sanoa kirkoksi ja sanotaan kirkoksi ja seurakunnaksi. Samalla tavalla toimii moni muu yhteisö. Esimerkiksi teille monille suomalaisille tuttuja Suomiseurat. Ne on rekisteröityjä yhteisöjä ja ne on niinku juridisesti sama toiminta ja ehkä ei ole sama sisältö, mitä on hengellisyyttä ja sillä tavalla. Mutta ihan voi sanoa, että sillä perusteella voidaan kutsua sitä jo kirkoksi. Ja moni kutsuu sitä seurakunnaksi. Jumalan seurakuntaan kuuluu vaan niin sanottuja uudesti syntyneitä ihmisiä, jotka ovat ottaneet vastaan Jeesuksen omakohtaisena pelastajana ja vapaana. Ne ihmiset, jotka eivät usko Jeesukseen, eivät ole kääntyneet. Ne voivat kuulla seurakuntaa, niin sanottu kirkkoon, mutta ne eivät voi kuulla Jumalan seurakuntaa. Jeesus etsii ihmisiä, jotka haluavat muuttua. Ja monelle ehkä se on
semmoinen aika arka asia se, että pitäisi muuttua, kun mä haluaisin olla tämmöinen kuin mä oon. Joku on tyytyväinen siihen olonsa. Ja ensimmäinen muutos, mikä sinussa tapahtuu silloin, kun sä otat vastaan Jeesuksen elämäsi, sinä muutut. Sinä muutut sisältäpäin. Ja ehkä kaikille ei ole se pelastuskokemus sellainen, että siinä on paljon tunteita mukana ja sitten on niin ihanaa ja sillä tavalla, että se on... Ja eikä se sitä saisi oikeastaan ollakaan. Se on sellainen sinun järjen päätös, että nyt minä haluan seurata Jeesusta, kun Jeesus kutsuu minua. Ja onhan ne mukava, jos tuntuukin joltakin, että nyt tämä on ihana juttu, mutta jos ne tunteiden perään perustetaan se meidän usko, niin ei se kestä kauan, kun se jo tuntuu aika huonoltakin sitten joku päivä. Ei se nyt se uskon asia saada vaikuttaa siihen, mutta joku muu asia vaikuttaa, että sä voit huonosti. Ja sitten kun saattaa jo sun naapurikin huomata sen, että nyt on tapahtunut jotain tässä ihmisessä, se ei enää ole sellainen kuin se oli ennen. Tai jotain yleensä tapahtuu positiivista sellaisessa ihmisessä. Ja jos sanotaan, että ihminen, joka ei muutu elämänsä aikana, voi melkein väittää, että ei ole tapahtunut mitään kehitystäkään. Kun otat vastaan Jeesuksen elämäsi ja alat kasvaa hänessä, niin, tässä mennään sekaisin. Ja silloin alkaa sellainen prosessi sinun elämässäsi. Mitä lähempänä Jeesusta olet, sitä nopeammin tämä prosessi on. Ja sitä et voi sanoa, että nyt se on niin kuin Ari fiksanut itse tämän jutun. Se on Jumalan työtä sinussa. Kun tulet uskoon ja olet löytänyt Jeesuksen, se ei ole vain sitä varten, että saisit omat asiasi kuntoon. Se on hieno asia, että sä saat omat asiat kuntoon, ja se on se perusasia, että sun pitää saada ne omat asiat kuntoon. Mutta se ei ole Jumalan suunnitelma sinun elämässäsi, vain. Hän haluaa, että sinä olet rakentamassa Jumalan valtakuntaa, Jumalan seurakuntaa. Hän haluaa, että sinä elät tämän elämän hänelle. Ja se perustuu siihen Jeesuksen, mitä hän jätti meille. Oikeastaan hän jätti vain yhden tehtävän meille. Menkää ja tehkää kaikki kansat opetuslapsiksi opettamalla ja kasvamalla. Ja se on se, että hänen suunnitelmansa ei kuulu vaan se, että selvitän tästä meidän, sanotaan niin kuin meidän uskon elämästäkin hengissä, että kerran päästään taivaaseen. Ja päästään Jeesuksen luo. Se on se, että sinä voitat toisia ihmisiä sillä omalla elämälläsi Jeesuksen lähellä, myös Jumala. Minkälainen käsitys sinulla on Jumalasta ja minkälainen suhde sinulla on Isään? Se myös kertoo siitä, missä tilanteessa on sinun uskon elämässä.
Vanhenetko sinä omassa uskossasi? Vai kasvaako sinun usko Jeesuksessa? Ja vaikuttaa ja muuttaa elämässä. Ihminen, joka ei ole löytänyt Jeesusta, ja hän, joka on löytänyt Jeesuksen, sitä elämää, mitä hän elää, sinä ja minä elätte täällä maan päällä. Se on perusta sille elämälle, mitä sinun täytyy tai saat elää ikuisuudessa. Ja sinulla on mahdollista tehdä se valinta täällä, vain täällä, maan päällä. Rukouksesta Kari Teikari, minun mentori, hän sanoi kerran, että jos mä jotain jäänyt Kari Saarnoista mieleen, niin yksi asia, että Jumala kuulee vain yhden rukouksen ihmiseltä, joka ei ole uskossa. Ja se on syntisen rukous. Ja se on se perusta, kun otat vastaan Jeesuksen ja otat hänen elämäsi. Silloin sinulla on suhde kunnossa isä. Ja voit pyytää häneltä mitä haluat. Niin hän antaa sinulle, mitä sinä tarvitset. Hän tietää jo, niin kuin luettiin tuossa, hän tietää jo, mitä sä tarvitset. Hän myös tietää, mitä sä haluat. Mutta hän kumminkin haluaa, että sinä pyydät. Pyydät häneltä sitä. Tiedät sä tiettäväksesi. Niin sanoin tässä alussa, että Jumala vastaa rukouksiin aina jollain tavalla. Joskus on odottamista ja ehkä se on se vaikein, kun odottaa vastausta. Ehkä sä olet saanut sen vastauksen jo, mutta sinä et hyväksynyt sitä, kun hän vastasi sillä tavalla, mitä sinä tarvitsit, eikä sillä tavalla, mitä sinä halusit. Jos rukoillaan, niin kuin opetetaan, tapahtukoon sinun tahtosi, niin yleensä se toivomus, mikä sinulla on, että minä haluan tätä, niin jos sä et saakaan sitä, mitä sä haluat, ja olet pyytänyt hänen tahtoa sinun elämään, silloin sinun täytyy myös hyväksyä se. Tai sinun jätä pois se sinun tahtosi. Ja mä en tässä tapauksessa tiedä, mikä vastaus sitten on, mutta se on Jumalan mielenmukainen rukous, kun pyydät Jumalan tahtoa oman elämäsi. Ja jos pyydät sitä ihan joka pikku asiaa, ihan sillä tavalla, että ohjaa ja johda minun sanojani, minun ajatuksiani ja minun tekojani. Ja
sinä hyväksyt hänen johtonsa sillä tavalla, että annat hänen olla sinun mukanasi. Tehdä niitä asioita, mitä hän haluaa vaikuttaa sinun elämässäsi. Yleensä meillä on sellainen ajatus, että nämä fiksijutut mä fiksaan itse, että mä oon aika taitoa näissä hommissa, että tässä mä vähän tarvin apua. Mutta hän haluaa olla ihan kaikessa mukana. Ja luettiin tässä Salomon, vai onko se Sauli? Salomon ymmärrystä ja viisautta eri elämän tilanteisiin. Se on aika iso ja aika kattava. Se kattaa monta tilannetta sun elämässä. Ja sulla, jos sä saat sen viisauden, mitä sä rukoilet ja ymmärryksen niihin tilanteisiin ja ratkomisiin, niin se on jo paljon. Se on iso asia sun elämässäsi. Ja sinä hyväksyt sen, että minä kysyn isältä, mitä mä tänään teen. Onko tämä oikein? Sitten rukoustavoista vähän. Luettiin tuossa, että älkää tehkö niitä fariseukset. Että he vain haluavat, että he näkyvät, että ihmiset näkevät, että kuinka hurskaita me ollaan. Vaan niin kuin publikaani, Herra, ole minun syntiselle arvoille. Sitten on tapoja, millä tavalla rukoillaan. Jotkut rukoilivat kovaa, hiljaa, kauniita sanakokoelmia, pitkää. Raamatussa sanotaan, mene kammioosi. Ja mä luulen, että, ja on kuullut tästä opetustakin, että oikeastaan tässä Jeesus meinaa, että mene itseen sinne sisimpään, syvimpään sopukkaan. Sulje kaikki ulkopuolinen, mikä häiritsee. Että sinä olet kahden isän kanssa. Ei se auta, jos sä paat oven kiinni ja menet johkaan, jos kaikki muut asiat sua häiritsee ulkopuolelle. Jos et sä voi niin kuin relax, koppla olla, miten sä rentoutua. Niin, ja olla kahdestaan isän kanssa. Sillä tavalla Jumala haluaa sinut kohdata. Keskustella isän kanssa. Mitäs tehdään? Hänelle voit kertoa kaiken. Hyvät ja huonot asiat. Mutta keskustelu ei ole monologi, se on dialogi. Ja silloin kun keskustellaan, silloin myös kuunnellaan. Ja jos olet sellaisella paikalla isän kanssa kahdesta, sä voit kuulla myös, mitä isä haluaa sulle sanoa. Keskustelu Jumalan kanssa. Se rakentaa sinua. Ja sinä kasvat hänen tuntemisessa. Aamen. Nämä täytti nyt ne Karin kriteeriöt. Vähintään 5 minuuttia, enintään 1,5 tuntia.